ihana min päivän enää alkaa. Joo, kyllä siellä... Aamu sarastaa. Kiitti vaan vitusti. Aurinko paistaa ja vettä sattaa. Just. Rikku! Tule tänne, tule. Kato. Mitä sulla on mielessä? Lenkillehän siellä varmaan haluat. Tule, mennään. Mennään, Rikku. Tule. Eihän minulla ole kenki. Ootas, odota. Katos. Soittaa. No morjesta. No terve, terve, mitä ukko? No ei, tässä että... Nousin kanssa auringon. Vien ton koiran lenkille tossa ja sit pitäis syödä jotain aamupalaa. Okei, okay, okei, okay. Mitäs meinasit laittaa? No hitto, kun ei tuolla oikein mitään muuta kuin... Että vähän on köyhät antilmät nyt. Ei unohda tommoset, kato mä oon täällä kylillä, niin tuu tänne ja syöt vaikka täällä sitten. Niin no, voisinhan mä vaikka lähteekin. Mä käytän ensin ton koiran lenkillä, niin mä en sitten tuu. Joo, jep, ja hei, voitko tuoda uistimet mulle? Jep, moro. Hyvä, kiitti, moro. Jaha, kukas täällä on? Täällä on joku liftari. No. Pääseekö kyytiin? Heinolaa menossa vai? No Heinolaa periaatteessa, mut siis... Kaikki käy kyllä. Mä oon itse menossa Lahteen, niin sinne asti pääset kyytiin. No mut sehän on hyvä. Oikein hieno homma, niin... Tästä. No. Olisko muuten jotain bensarahaa tai jotain halunnut tästä? Ei tarvi kato. Faija tankkas. Niin ei mene omasta pussista. Okei. Mihinkäs kauas sä oot muuten liftaamassa? No Heinolasta sitten niin. Matka jatkuu Joensuusta länteen, Kuopiosta pohjoiseen. Okay. Et semmonen on reittisuunnitelma. No. Katos! Ikuinen vattu, takapenki jatkuu. Ollaanko me perillä? Joo. No niin, minä tästä sitten. Irtos tuolla. Kiitos! Kiitos. Noniin, morjesta. Moro. Tos on noin. Siis luistimet. Mä sanoin uistimet. Mä oon menossa kalaa, en mä näillä mitään tee. Niin joo. Istu nyt perseelles. Kyllähän se näin on, että... Puistossa ilta viilenee. Onneksi nyt on aamupäivänä. Kyllä täällä tarkenee. Niin siis sä oot ollut täällä koko päivä? Joo, kato. Puiston penkillä elämä aukee. Niin johan, se tietysti niinkin. Kyllä on komeet nurmikko. Joo, älä muuta sano. Mm. Onks muuten tietoa, että mikä toi pienpunan rakennus tuolla oikein on? Se on sauna! Kenenköhän rakentama se oikein on? Ei kyllä mitään tietoa, mut nykyään melkein kaikki... Julkisivuduunarit ne Tallinnasta tuodaan! No näinhän se kyllä on, että nykyään Virossa tuodaan työvoimaa tänne paljon.
varsinkin rakennuspuolelle. Siitä tuli kuule mieleeni, että meidän seilen käydään vähän hassusti. No, mitä sä nyt oot vääntänyt? No ei, katso, kotosalsiin remontteerasin ja käsis oli vasara ja nauloja. Ja vähän kaikkea muutakin kamaa, niin kuule samoin tein. Niin... Tiiliskivi tellingiltä putos suoraan päähän. Ai, ai, ai. Kävikö pahasti? No ei kuule, onneksi oli tuuri matkassa, mutta... Siihen joku toinen ehkä kuollut ois. Huhhuh. Viime aikoina minä olen funtsinut semmoista asiaa, että... Ei, kato, vesihän on niinku vedyn palamistuote. Kato, H2O. Niin se happi on ikään kuin kiinnittynyt siihen vetyyn. Ja se on niinku kertaalle jo palannut. Niin joo, mutta tälleen mä olin kellannut näin. Niin. Mitäs sanot, jos mentäis kisapuistoon Litin patsaalle? Mitä varten? No kato... Ei mikään oo niin ihanaa, kun katsella Litmasen Jariaa. En mä kyllä kerkeä, täytyy mennä ruokkiin rekku. Aa, niin joo, totta joo. Missä muuten sun auto on? Se on tossa... Hämärin jo Aleksi! ...risteyksessä. Nehän on samansuuntaiset kadut. Ei kun niin, ei. Tarkoitin Hämeen katua ja Rautatien katua. Niiden risteyksessä. Aa, joo. Sori. Joo, ei mut nyt täytyy mennä. Joo, hei. Noni, moro. Moro. Ei! Luistimet! En mä niitä tarvi, antaa olla. Joo. Mitäs te jätkät oikein teette? No, mitäs me? Olemme luoneet sommitelman. Niin ja kerrottiin, että sun vois olla täällä varmaan jotain virvokkeita meille. No, menkää sinne takapihalle, niin mä tuun sinne. Joo, okei. No mennään sinne. Tuu Jamo, mennään. No, siisti. Oho, kyllä on kuuma. Metsä ottaa rotsin veksi. Oletko rotsin veksi? Ei, mä käärin vähän ihoa vaan, tulee viilempi. Joo. Jaa. No niin, siinä olis. Oh ja kiitti. Pitäisikö ottaa vaan? Vai ei, aloita heti juomaan. Ei, vaihdetaan vaan kuulumisiin ensin. No, mitäs? Mitäs teillä on noin niinku kesälomat? Ei kato, mulla ei oo mitään kesälomia ollenkaan kato. Tälläkin hetkellä pitäis olla kato töissä. Siis mitä, eikö sulla oo ihan paska duuni? Koska sä erot? No se ihan paska, mut... Mä jatkan. Kun on siis sen verran hyvät noin liksoja, että luotaan se edut, niin. Kyllä mä vedän vielä muutaman vuoden. Jos sä saisit tehdä ihan mitä vaan, niin mitä sä haluisit tehdä? Niin siinä vapaastissa saisin valita, niin kyllä niinku... Tuote ammattina, valita juontaja! Et jompikumpi niistä olisi kyllä, niinku. Joo, no mut siis miksi sä tee niinku jompaa kumpaa niistä? Niinku ajattelin, sä voisit olla niinku... Vai vitsi, se olis siisti. Kyllä on helkkari komeeta nurmikkoa sulla. No kiitos, en oo kyllä yhtään panostanut, että kyllä se on ollut ihan täysin. Piha ilman sadetta ja... No on tossa kyllä pari kuivaa länttiä, mutta ei huolta. Kohta sataa. No sit on kukaan. Märkää. Ei ota, ei mitään ongelmaa, se menee vähän niinku itsestään sitten. Miten se, kun sä asut saaristossa? Joo. Niin tota, kato, täällä on niin matalat järvet, niin on kerää levää niin jumalattoman paljon. No näin on. Niin kato, tota, miten siellä on niinku toi lämpötila sen veden kanssa? No siellä on ollut nyt, kato... Oho, mutta se on hirveen kylmä, se on tosi kylmä. On se, on se. Kato kyllä, mutta ei haittaa, kato, joka ilta niin meikä... Kato, se on hyvä joo. Olis mä muuten kertonut sitä juttua teille, kun tota, eräs hyvä ystäväni niin joutui tämmöiseen suureen onnettomuuteen. Et oo kertonut. Joo, kato, hänellähän sitten suoritettiin tämmönen massiivinen amputaatio. Älä, mitä siltä amputoitiin? No siltä amputoitiin itseasiassa... Pää, olkapää, peppu, polvet, varpaa. Kyllä tosiaan näin kävi. Ei vittu! No mä sanon ihan samaa, se on sama kuin kuulin, että se oli kyllä niinku melkoinen tragedia. Oi saa. Hei kaverit, hei, onko semmoinen kierros, että kuka on universumin kovin jätkä? Top 3. Joo, otetaan vaan. Aloita sä. Mika Häkkinen. Juha Torvinen. Nestori Mikkulainen. Tapani kansa. Sanamo Pekka.
oli kyllä kieltämättä kova lista, mutta puhuttaisiko nyt hetki naisista? No ilman muuta, esimerkiksi meikäläinen silloin niin omina sinkkuaikoina, niin kyllä täytyy sanoa, että... Vimmonen neidon sydämen. Ja kyllä no se sitten loppui niinku oikeestaan siihen kohtaan, kun... Mun suojaus petti. Ai jaa. Leikä mörkä sisään! Leikä mörkä sisään! No kyllä, että sanotaan nyt sinä iltana, että ainakin... 7 kertaa! Että niin vähintään. Joo, joo. Mutta jätkät. Onhan mua niinku sekoilu, se on hauskaa ja kivaa, kyllä me kaikki se tiedetään, mut... Kyllähän niinku, kyllähän meistä jokainen, niin... Kaipaa rakkautta kuitenkin. Et kuka meistä pystyis olla niinku ilman sitä? No ei totta, ei kukaan. Mitäs hei herrat? Olisiko nyt ollut aika kuitenkin, että mitäs isäntä, että saako ottaa tosta? Antaa mennä vaan. No niin, mä otan tosta noin. Kyllä mä voin sanoa, että... Ystävät voin vannoa, olen odottanut tätä tuoppia kauan. Mutta ystävät rakkaat, hei, perä ennen kuin alat juomaan sitä, niin laita pois se. Pitäisikö meidän vähän miettiä, että miten tää ilta niin kuin etenee tästä? No mietitään vaan, että odotetaanko tänään kunnolla? Vai miten toimitaan? Oikein kunnolla. Miten toimitaan? Eli miten me ratkaistaan, että mitä me tehdään tänään? Hei, jatka. No, mulla on idea. No. Miten olisi, jos... Kruunalla kotiin ja Klamalla Essan pari. Siis toi loistava idea, aivan huikee. No niin. Kyllä järskettävä.